Harjaa. Onko täällä jotain harjattavaa? Oh. Tässä on tosiaan harjalla psyko oikeassa töissä. Roskat saa kyytiä. Pitäisikö juoda sytytysnesteen kanssa? No voidaan me sekin juoda tietysti, mutta... Otetaanko testi? Psyko oikeassa töissä. Kato, roskat saa kyytiä. Terveisiä Hannes Luotolalle. Vaan. Kuka sanoo aina, että mene töihin? Minä olen töissä. Nyt ollaan töissä. Kona pakona. Me ollaan pakolaisia. Eikö palkattomassa? Palkattomia pakolaisia. Me ollaan siirtolaisia. Ei enää lähdetä saa. Juu. Mä lopetan videon tähän.